Hei, tein tänään sunnuntaina 17.9.2023 seuraavan runon. Otsikkona on Suru on kanssain ain. Suru on kanssain ain, mun sieluain kaihertain. Suru ei lupaa kysy, onni ei luonain pysy. Suru on pimeä yö, mimiestä syvältä syö. Suru on sumea sumu, kuuluu vain kumma kumu. Suru on päässäin säkki, ympärilläin rautahäkki. Suru on silti ystäväin, kun sen vihdoin niin näin.